Sun passissa saattaa nykyään lukea Force, mut sä oot edelleen kaukovaara. Ja mitähän toi tarkoittaa? Et sä lyöttäytyis tollasen ajan käsikynkkään niinkin mitättömästä syystä kuin rakkaa. Haista paska! Kun mulla olisi ihan oikeasti duunia teillä. Semmosta, mikä vaatii Snadiin semmosta joustavuutta. Sun pitää saada sun isäsi heti vieratukseen. Heti kun mä löydän sen. Hei Ritalo. Mulla sulla on yksi duuni.